Hei, tässä on Esa Alkvist. Ja tässä on Jani Havumäki. Ja tämä on Jani ja Esa amatöörisakin MM-kisoissa Kreikassa 2015 sakkidokkari. Hei, minne sinne menet? Ole! Huomio matkustajat. Joo! Simba, sinä elossa? Ja näin saavuttiin Kreikkaan. Näin saavuttiin, ostin viiniä. Ostit viiniä? Viiniä ostin. Mmm, nam. Ja kaljaakin on. Joo, no niin. No siis tää näyttää ihan siltä, että pitää mennä taas Deku-penkille. Mitä vittu, siellä on joku? Joku onneton purku on meidän Deku-penkille. Nyt äädetään se vittu. Hei nyt, äijä. Mosaikkimies! Pikselinaama! Mitä sinä täällä teet? Sulla pitäisi olla perheen kaa. Perhe meni syömään vinksin lennolla suoraan rinteille. Mitä? Eihän. Eikä. Kissakin kuoli. Mitä? Ei. Kissakin? Kyllä. Kyllä. Paljon sä oot oikein juonut? Taitetaan korkki kiinni. Nyt loppu toi noin. Elämästä lähtee nousuun. Nyt lähdet meidän mukaan. Nyt. Mitä sinä muuta tänne päädyit? Mä muista. Kaikki aika hämärää. Aa. Deku-penkki. Mitä vittu? Lähetään hoitoon vielä sinut. Tuut meidän mukaan, me parannetaan sinut. Joo. Etitään sulle uusi vaimo, uusi kissa ja uusi koira. Käyks tää? Mä oon ihan varma. Hiljaa, sä lähet meidän mukaan, alkoholisti. Viimeksi teidän nyt reissussa. Hiljaa. Hiljaa. Kreikkalaiset mafiosot arkiaskareissaan. Meillä on ongelmia maksujen kanssa. Niin, kun meillä ei ole rahaa. Niin. Kauniita naisia. Mm. No niin, ensi reaktoni omasta huoneestani. Esan huone on jossakin muualla. Oi, tämä on niin ihana! Ihana! Oi! On kaikkea, on sänkyjä, telkkaria, kaikki. Nyt minä nukun. Meille leikkiville lapsille pitäisi sanoa, että pitäisi vähän pienempää ääntä. Hiljaa senkin lapset! Täällä nukutaan! Porkkana! Okei. Herra kameramies, lopeta se häiriminen! Ja tässä on Aki, meidän virallinen kameramies. How are you? Good. Good to see you again. Yeah. Well, I'm glad you got the camera. I thought he was the cameraman. Yeah, he too. Oh, what's this? Double cap. Double cap. What's this? You got a little bit of hair on, huh? It's my hobo look. Okay. Not a boy. He's a man. Okay. I'm the man. Yes. Nyt lähdemme
tutkimusmatkalle. Juhu! Road trip! Έψαξα να βρω μια ευκαιρία. Jos te tyhmät suomalaiset ihmettelette, minne ne Kreikan tuet meni. Tämän paatin osamaksuihin. Ja minun palkkaani. Ah, Gina Gerson, no ilmakos oli tuttu nimi, kun se on se hyvännäköinen pornotähti. Päivä, hyvä herra. Haluaisitteko te mestautua armeijaan? Ei, mestautua, ei vaan... Pestautua. Pestautua, anteeksi, pestautua. Meillä on tämmöinen villikoira lauma ja tarvitsisimme teidän apuanne. Minne te menette? Ei siitä. Hannari. Tuo kangaspala, tuo uljas lippu, on ripustettu sinne meidän vuoksemme. Meidän kunnian tähden. Meidän isänmaallisen ylpeydemme vuoksi. Suomi ei maksa edes meidän osallistumismaksuja. Suomi voi painua perseensä. Vittu mitä? Tiedä. Tiedä. Where are you from? Finland. Ah, niin meidän Finlantikos. Onko sanomassa sitä? Aris. Okei. Esa. Tali. Ja niin? Okei. Aki. Joo. Ari Vatanen. Yes. Driver. He is the driver. Ari Vatanen. My real name is Magnus Carlsen. I just put down a wig and nobody knows who I am. You keep going and on the left with the center. Yeah, we came from Finland with this. Yeah. It's a little bit small, but it's fast. No niin. Minne mennään? Ajapa meidät kaupungille. Nyt lähetään filettää. Ja unohin avoimet hotelleet. Hyi vittu sunkaan! Sori. Pikselinaama. Haiseeks tää viina? Pikselinaama. Miksi en joisit sen? Miksi? Nyt pikselinaama, nyt lähetään syömään. No luvattiin auttaa sinun. Tule. Nyt. Sun pitää tulla vähän vastaan. Sun pitää vähän tulla vastaan ja lopettaa noin. Joo. Lopeta toi noin. Ei tää voi jatkuu tämmönen. Ei tää. Omille jaloille! Nyt mennään. Nyt painita! Ei painita! Esa. Niin? Mihin olemme matkalla? No minnekö hän? Hello. Terve, Alex, saatana. My man. Hello. Hei. Onks toi turnauksen järjestäjä toi tyyppi? Ilmeisesti. So we are playing here. Well, I think you are going to play with them. Chairs is maybe for the woman section. Ah, woman section. Woman. That's why you're here. No niin. Ei täällä käy kovin paljon. Täällä kannattaa pelata täällä päässä, koska vessa on lähempää. Mennään kohta katsoa vessa. Mitä? Tuolla vessa. Joo, niin. Tuolla on vessa. Mennäänkö katsoa vessaa? Mennään. Missä on vessa? Vielä. Täällä on vessa. Älä hankin. No niin. Täällä on ihan sopiva. Vessi ja sinne. Joo. Mikä on tää? There are some changes, some new regulations. Not many changes, but there are a few significant changes which I would like to remind, just in case. First of all, one significant was that the bathrooms are
through this door to the back, you will see that there is a corridor, and then there is a sign about for bathrooms. There are other bathrooms in the building, but the players will be allowed to use only those bathrooms. Nobody has access to these bathrooms. Only the players and the arbiters can go there. Spectators, they can use. There are bathrooms downstairs. As you go out to the left, there are some stairs going down. There are bathrooms there for spectators. But the players are not allowed in those bathrooms. Players will have to go to the back here. And also, there is a little door here leading to some small outside space. This will be the smoking area. It has been used even by chess greats like Alexander Kristchuk and so on. So it's a famous smoking area. There will be no bar operating in this building during the games. Okay? There is no bar operating during the games in this building, which means that if you need anything, water, coffee, juice, or whatever, you have to bring it with you when you come to the games. Okay? Excuse me, can we drink beer during the tournament? No alcohol is allowed in the playing hall. Okay, in Greece it is absolutely forbidden to have to drink alcohol inside the playing halls of any sport. So we cannot allow this. But if you, after you finish your game, you can. You are allowed to drink beer in the analysis room. Oh, no problem. Nice. Okay. Now, one moment. Minusta on tullut ihan älyttömästi hyvää juttua. No, no niin, miellyttävän kuulonen mies. On niin kuin ystävällinen ja informatiivinen. Kyllä, tosi hyvä. There are bathrooms on there, smoking area. I don't think you will need anything else while you play. I'd like to wish you all a good luck for the tournament and enjoy the stadium. Kaikki minun kysymykseni ovat vastattu. Tämä oli ihana päivä. Tosi diippi setti. Joo, tosi diippi. Meni suoraan aivoihin. Niin, korvien kautta. Pikselinaama! Taas! Säälittävä! Nyt pulla pois! Nyt! Ei! Miksi? Tässä huomaa, minkälainen piru toi viinapiru oikein on. Pikselinaamakin oli ennen niin mukava ja herttäinen ja nyt se vaan... Haista vittu! Siivoo nyt siellä vaan! Viina vie miehen kuin mosaikkimiehenkin. Seuraavassa jaksossa. Ensimmäinen pelipäivä. Saatte kokea, miltä aito rakkaus tuntuu. Ja kuka siitä on vastuussa? Ymmärtääkö kukaan, mitä tässä on pelissä? Mistä nämä ihmiset tänne tulivat? Saapa nähdä. Saattaa onnistaa.